Musta tuntuu siltä, että kyllä varmasti on paljon kaikenlaisia mielipiteitä siitä, että voiko ihmiset niin kuin siirtyä taidealan sisällä toisilta aloilta toiselle. Mutta mä en ole niin kiinnostunut niistä mielipiteistä. Mä en tavallaan kysele lupia siihen. Et jos niitä lupia kyselisi, niin sitten varmasti jäisi niin kuin luvat saamatta. Et mä luulen, että varsinkin jotenkin teatterin sisällä tuntuu siltä, että siellä niin kuin jotenkin näyttelijästä näytelmäkirjailijaksi tai näyttelijästä tekijäksi tai tekijästä näyttelijäksi tämmöiset vaihdokset on hyvin niin kuin hankalia ja jotenkin niitä niin kuin katsotaan aika pitkään. Et ne ei niin kuin, musta tuntuu, että jos joku haluaa ruveta vaikka näytelmiä kirjoittaa, niin sitten joutuu niinku ikään kuin teatterin sisällä niinku näyttelijästä vaikka näytelmäkirjailijaksi, niin joutuu kauhean pitkään niinku tekee sitä työtä, että saa semmoisen ikään kuin aseman, että pääsee siihen asemaan, että on myös näytelmäkirjailija. Mutta se mikä on aika huvittavaa, niin on se, että musta sitten niinku proosan maailmaa ei ollut ollenkaan niin iso harppaus näyttelijästä, että mä en oikeastaan sitä harppausta ei oikeastaan ollut. Et sitten kun mun kokemus oli se, että kun mä kirjoitin kirjan, niin sitten mä olin tämmöinen niinku uusi prosaisti, että ei oikeastaan semmoista niinku väliä siellä ollutkaan. Mutta ehkä enemmän ne on sitten ollut semmoisia, että tosi moni on jännittänyt sitä, että sitten teatterialan ulkopuoliset ihmiset on jännittänyt sitä, että onko niinku ihmiset jotenkin teatterialalla nyt mulle ikuisesti niinku vihaisia ja jotenkin kostohimoisia, kun mä oon kirjoittanut ehkä rajunkin niin kuin kuvauksen teatterimaailmasta, tai en hirveän helläkätistä kuvausta teatterimaailmasta, niin siitä ihmiset on ollutkaan kiinnostuneita, että ollaanko mulle nyt jotenkin, että onko mulla niin kuin työt loppu teatterin parissa, mutta en mä ole sille oikeastaan itse uhrannut niin kuin ajatusta ollenkaan, että mä ajattelen muutenkin teatterin tekijänä, jos mä teen teatteria vielä jonakin päivänä, niin mä varmaan teen niin kuin sitten aika omista lähtökohdista, että mä hirveästi muutenkaan odottele sitä, että soitteleeksi ihmiset. Ja sitten toiseksi, niin sitten teatteri-ihmiset on aika kovanahkaisia, että jos kirjoittaa niin kuin inhottavia henkilöitä teatterin tekijöistä, niin eipä siellä nyt kukaan ole oikeastaan loukkaantunut. Ne on ollut pikemminkin vaan jotenkin ilahtuneita ja kiihottuneita siitä, että monet on voinut peilata jotakin omia niin kuin kostohimojaan sit niihin mun kirjahenkilöihin, niin se on voinut toimia tämmöisenä niin kuin myös tämmöisenä ehkä puhdistavana jotenkin.